Raumalle Seaside Industry Parkiin valmistui loppuvuodesta 2018 yksi Satakunnan suurimpia aurinkosähkövoimaloita. Aurinkoenergian hyödyntäminen on esimerkkiratkaisu uusiutuvan energian käytön lisäämisestä ja sitä voisi hyödyntää laajemminkin meriklusterissa. Satakunnan meriklusterin energiatehokkuutta kehitetään Satamari-hankkeessa, jossa ratkaisuja pilotoidaan Raumalla Seaside Industry Parkissa ja Rauman sataman alueella. Seaside Industry Park on raskaan teollisuuden teollisuuspuisto ja täällä toimii yli 30 yritystä. Alueella kulutetaan vuodessa sähköä noin 12 000 megawattituntia. Haluamme olla mukana ilmastonmuutoksen vastaisessa taistelussa ja uusiutuvista energianlähteistä juuri aurinkovoimalla soveltuu parhaiten alueelle sijoitettavaksi. Rauman telakan katolle rakennettu aurinkosähköjärjestelmä oli kooltaan hyvin suuri järjestelmä, eli se muodostuu yhteensä 1800 aurinkopaneelista ja sen huipputeho on hiukan vajaa 500 kilowattipiikkiä. Tilaa tämän kokoinen järjestelmä vaatii noin 5000 neliötä ja sen vuotuinen energiatuotanto on suurin piirtein 420 megawattituntia vuodessa. Hyvä asennustyö on laadukkaiden komponenttien ja hyvä teknisen suunnittelun lisäksi yksi keskeisimmistä asioista, jolla aurinkosähköjärjestelmän pitkä tekninen elinikä, helppo huollettavuus ja maksimaalinen energiatuotanto voidaan varmistaa. Ja hyvin toteutetun suunnittelutyön lähtökohtana on se, että asennusalusta eli se katto kartoitetaan huolellisesti, ymmärretään katon kunto, ymmärretään katolla mahdollisesti olevat varjostukset ja ymmärretään sitten siihen paneelisijoitteluun vaikuttavat tekijät, niin kuin esimerkiksi erilaiset tuuletushormit ja korokkeiden sijainnit. Teknisesti siinä asennettiin melko tyypillinen aurinkosähköjärjestelmä, mutta erityiseksi tämän kyseisen asennusprojektin teki nimenomaan asennuspaikka. Eli Rauman telakan aurinkosähköjärjestelmä asennettiin erittäin korkean rakennuksen katolle paikkaan, joka oli käytännössä täysin avoin avomerelle päin. Tämä aiheutti rakennuspaikalle poikkeuksellisen haastavat tuuliolosuhteet ja tämä erityisominaisuus oli huomioitava siinä rakennusprojektin suunnittelussa. Eli käytännössä meidän piti varautua siihen, että alueella saattaa vallita jopa myrskytuulet, niin kuin sitten tuli vallinneeksikin. Mutta kun niihin oltiin valmistauduttu, niin projektin aikataulussa pysyttiin aivan suunnitelman mukaisesti huolimatta siitä, että muutamana päivänä ei tuuliolosuhteiden vuoksi yksinkertaisesti pystytty asennusalueelle menemään. Seaside Industry Parkin aurinkovoimalan toteutuksessa on käytetty PPA-sopimusmallia, eli pitkäaikaista aurinkoenergian ostosopimusmallia. Mallissa sähkön käyttäjä ja voimalan investoija sopivat pitkäaikaisesta sähkön ostosta. Rauma Energia on rakennuttanut voimalaitoksen ja toimii investoijana. Lisäksi toimimme sähkömyyjänä ja myymme aurinkovoimalan tuottaman sähkön pitkällä sopimuksella Rauman meriteollisuuskiinteistö Oy:lle. PPA-hankkeet on pitkäaikaisia yhteistyösopimuksia ja se vaatii molemmin puolin pitkää sitoutumista, jopa 15-20 vuotta. Ja sen takia tämän tyyppinen toimintamalli ei sovellu kaikkiin hankkeisiin. Aurinkovoimala toteutetaan PPA-mallilla, joka soveltuu hyvin, koska itse voimala-investointiin ei tarvitse sitoa pääomia, eikä meidän tarvitse käytön aikana huolehtia voimalan toiminnasta ja sähköntuotannosta. Koska päätös on hyvin kauaskantoinen, käyttäjän on tärkeää huomioida voimalapäätöstä tehdessään muun muassa seuraavia asioita. Voimala tulee sijoittaa niin, ettei sen käyttöjen aikana sijainnista tule ongelma tai rajoite alueen muulle toiminnalle. Voimalan sijoituspaikka on tarvittaessa kunnostettava tarkoitusta varten. Meidän tapauksessa voimala sijoitettiin katolle, jonka pintarakenteet uusittiin ennen voimalan asentamista. Ja voimala on mitoitettava niin, että sen tuottama sähkö tulee kaikkina hetkinä käytettyä alueella.